mä lähdin aikoinaan lukemaan avaruustekniikkaa sen takia, että mä halusin päästä kuuhun. Sitten se lieveni siihen, että mä halusin rakentaa satelliitteja ja nyt sekin on lieventynyt siihen, että mä käytän satelliittien dataa ja lumi on semmoinen, mihin sitä Suomessa käytetään. Sitten kun ensimmäisen kerran lähti tuonne maastoon mittaamaan lunta, niin sitten siitä innostui entistä enemmän, koska se lumi on tosi, niin kuin, tai sitä on niin monenlaista. Ikinä ei oikeastaan tiedä, että mitä sieltä löytää. Siellä on aina, voi olla yllättäviä kerroksia, yllättävää rakenne siinä lumessa ja se, kun se niin kuin elää, se muuttuu koko ajan. Meillä on radiometrejä, mitkä mittaa siis mikroaaltosäteilyä. Sitä siis, mitä se lumi itse ja se maa siellä alla säteilee. Ja sitten osa laitteista on optisia, eli ne mittaa sitten auringonvalon heijastusta siitä lumesta. Ja satelliiteissa on ihan vastaavia laitteita, jotka toimii samoilla taajuuksilla. Meillä iso osa työstä on ihan sitä, että me tosiaan mennään pihalle ja kaivetaan lunta, siis tehdään kuoppa ja katsotaan, että mikä se on se lumen rakenne, lämpötila, tiheys, millaisia kerroksia, millaisia kiteitä niissä kerroksissa on. Katsotaan, että mitä se lumi oikeasti siinä oli. Eli kaikki tämä tähtää siihen, että saataisiin parempaa dataa lumesta satelliiteista. Joo. Ensimmäisenä kaivetaan kuoppa ja mä rupean täyttämään logikirjaa, että saadaan mittaajien nimet ja päivämäärät ja muut tänne talteen. Pensselillä saa hyvin erotettua siitä ne pehmeän lumen kerrokset. Ne lähtee irti, niin sitten näkee, että onko siellä jotain. Ihan ensimmäisenä aletaan ottaa sieltä näytteitä eri kerroksista, että saadaan selville tai kuvattua niiden se kiderakenne. Me halutaan kuvata yksittäisiä kiteitä, niin sen takia ne pitää erotella siinä niin, että näkyy ne. Neulasia tai tommosia niin kuin kapeita ja pitkiä kiteitä. Tommosia millistä puoleentoista suurin osa pitkiä. Lumitutkimus liittyy paljon esimerkiksi ilmastonmuutoksen tutkimukseen. Pääasiassa halutaan selvittää lumipeitteen laajuutta ja lumen vesiarvoa, jotka vaikuttaa sitten esimerkiksi säteilyn heijastumiseen maan pinnasta, joka vaikuttaa taas paljon ilmakehän lämpötilaan ja sitten toisaalta vesiarvo vaikuttaa paljon valuma-alueisiin ja tulvaennusteisiin ja tällaiseen tutkimukseen. Lumi on täällä pohjoisilla alueilla tosi tärkeä osa luontoa ja ilmastoa ja jokapäiväistä elämää, niin sen takia sitä on mielenkiintoista tutkia.